Täällä sitten Vaasaan saavuttui ja ensimmäisenä sai tulla tankilla. Sit sais lähteä jakaa vähän tuota vetäjäkuormaa. Että oli vähän outoja. Samalta markilta. Pistä kanava tilaukseen ja tykkäile videosta ja pistä vaikka jakohonkin vielä. Mä arvostan sitä todella paljon, että teitä on noinkin paljon siellä katsojia. Ja no joo! Sehän olis kaikki jaot jaeltuna ja nyt olisin tässä tämän hetken viimeisessä noutopaikassa. Toki lisää voi tulla vielä. Tuossa on kaksi tuollaista Baltian kuskia laituriis, niin pitää vähän vartoida, että ne lähtee tuosta pois. Kävin sisällä katsomassa, niin toiselle ei ainakaan ollut kuin kaksi lavaa kyyttis, mitä se ilmeisesti ottaa vaan pois ja lähtee sitten muualle. Että kai tästä pian pääsee tuohon toiseen laituriin. Mutta eipä siinä. Tavaraa on ollut sekalaisesti ja kaikki on tosiaan jaettu. Nyt keräällään vähän jotakin ja lähdetään syömään. Voisikin katsoa, että mitä siellä on peukkupaarilla evähänä, että onko hampurilaaspäivä vai lounaspäivä. Kivihaasoi suunimakkaraa ja kiitokaares on jauhelihakastiketta. Pelkästä jauhelihakastikkeesta mä en kyllä maksa 13 euroa. Ja nyt lähti tuoni. Mut joo, tänään syödään siis jälleen hampurilaisia. Niitähän ei onneksi ole paljon tullut tuossa syötyä. Heisburgeri voisi vaikka sponssata. Että jotain voi kertoa, että kun lihavalla on platinataso Heisburgerin sovelluksessa. Paljonko sinne on rahaa kannettu? Vähemmälläkin olisi selvinnyt. Eipä siinä tullu enempää noutoja. Nyt on käyty syömässä ja nyt ajellaan tonne terminaalille. Puretaan ylimääräiset pois ja Seinäjoen runkokuormaa
mennään katsomaan, että mitä siihen löytyy. Vaasan terminaalilta poistuttu ja otettu suunnaksi Seinäjoki. Joo! Se oli sellainen 14,5 tunnin päivä. Reteli peruuteltu laituriin. Nytte vaan kama kantoon ja lähtiä kotiin. Kiitos kun katsoit taas videon tänne asti ja ensi kerralla sitten taas jotakin. Pistä kanava tilaukseen ja tykkää videosta ja niin poispäin. Jokaista tilaajaa arvostetaan suuresti. Kiitos teille. Näkemiin.